Yle-radio TV-ohjelma 1. Hyvää huomenta. Kirolin Seefeld ja hiihdon maailmanmestaruuskilpailu. Tänään ovat vuorossa miesten 15 kilometrin hiihto ja joukkueen mäki. Tässä aamun suorassa lähetyksessä näette, kuinka käy 15 kilometrin kisassa matkalla, jossa viime talven lumilla Sarajevon olympiakisoissa oli 4 parhaan joukossa 3 suomalaista. Lämpötila on koko matkan varrella 0 yläpuolella, mutta mitään vesikelistä ei ole kysymys, sillä lumen lämpötila on vastaavasti kyllä vielä pakkasen puolella. Melko voimakas tuulikin täällä käy, ja näin ollen tässä ovat nämä aamun olot. 2 viimeisten arvokisojen 15 kilometreillä ovat Kirvesniemi ja Mieto ainoat, jotka ovat olleet 6 parhaan joukossa niin Sarajevon olympiakisoissa kuin Oslon MM-kisoissakin. Väliaikoja tänään saamme 6,8 kilometrin kohdalta ja 9,4 kilometrin kohdalta. Ja tässä latuprofiili, latukartta miesten 15 kilometrin kilpailusta. Tuo keltainen viiva, joka siellä etenee, kertoo kuinka matkalla edetään. Rata on kohtuullisen raskas, kun tässä näytetään maastosta maisemia. Ensimmäinen kilometri on erittäin helppo. Siinä noustaan vain parisenkymmentä metriä, mutta sitten toinen ja kolmas kilometri ovat todella kovia. Nousua yhteensä runsaat 100 metriä. Sederen Uwe Bellman kuudentena ladulle. Hän oli 29.30 kilometrin kilpailussa. Ja hänen jälkeensä tulee sitten suomalaisväriä numerolla 7 Juha Iisakki Mieto, joka arvokilpailuissa on edustanut maatamme menestyksekkäästi kohta 15 vuotta. 72 Sapporossa hän oli jo 4. 15 kilometrin kilpailussa, ja voitoista mitaleista huolimatta on sanottava, että jos joku, niin Juha on todella ollut 4. Monesti hän oli 4. siis Sapporossa 15 kilometrillä, hän oli 4. Faalunissa 74 silloinkin 15 kilometrillä. Siellä hän otti myös 30 hopeaa ja oli kyllä tuohon aikaan ilmeisesti maailman paras hiihtäjä, mutta nuo suksihommat silloin hieman sotkivat kuvioita ja näin. Juha näyttää, kuinka yksipuolinen luistelu häneltä sujuu. Ja Suomen Kari Härkönen lähtee seuraavana. Ja siinähän Kari onkin. Sarajevossa siis 13. pikamatkalla Italian maailmankapin osakilpailussa, ainoassa 15 kilometrin maailmankapissa tällä kaudella. Kari oli hienosti kakkosena, ja näin tämä 25-vuotias suomalainen on nyt sitten lähdössä matkaan taistelemaan nimenomaan mitaleista. 30 Kari oli 5. Olemme edelleen tuolla golfkentän seutuvilla, 6,8 kilometriä, ja siellähän järjestys on, kun Zimjatov tulee siihen. Hän ei mene aivan kärkeen, mutta ehkä tuohon 7 Mikkelsplassin Blonerin seutuville hän ponnistelee. Menee 6. kyllä. Juuri ja juuri ohi Mikkelsplassin. Näin Auli Kirvesniemi Pachuk Pro Idoon. Ja sieltä tulee sitten Kari Härkönen. Hän on käyttänyt vain hieman yli 20 minuuttia, joten Härkönen menee ylivoimaiseen johtoon. Hän menee yli noin 1,5 minuutin johtoon, jos oikein, no eipä ihan siihen, mutta otetaan nyt hieman takaisin ja puhutaan 20 sekunnista, niin silloin ollaan aika lähellä. Härkönen meni ykköseksi 29,3 ja näin Suomen Kari Härkönen, joka on antanut lupauksia tänä vuonna suuresta tulemisestaan, menee komeasti kärkeen. Ja Auli on lähes 1,5 minuuttia jäljessä, 29,30 heikompana kuin Kari Härkönen. Harri Kirvesniemi kolmantena, 37,4 sekuntia Härkösestä. Suomalaisen sen suksi luistaa, mutta niin luistaa myös norjalaisten. On jälleen tulossa hieno kilpailu, ja siinä näette tuon listan. 5. sijan jakavat Odvar Bro ja Sachem Kido. Hyvin on avattu tämä kilpailu, ja 15 kilometriä, se on varmasti Härkösen toinen matkakin,
joten ei ole mitään epäilystä siitä, etteikö homma sujuisi. Luistellen molemmin puolista vetoa. Ja nyt me siirrymme kyllä sitten vähitellen tuossa tuloslistassa, kuten tässä nyt näkyy. Kari Härkönen on tulossa tuonne toiselle aikavertailupaikalle, 9,4 kilometriä, Kirvesniemen johtoaika siinä, ja nyt tulee selvästi lähes minuutin, johon Härkönen Kirvesniemeä nopeampi, ja se tietää kyllä, että Kari Härkönen on tänään sellaisessa vauhdissa, että vaikka kultamitalikin paukattaisi, niin mikään itse ei olisi. Tosin kunnes vaan on loppumatkalla aina kova, ja hänen voimakas vetonsa on nyt sitten pelissä tähän. Hän ajaa takaa Kari Härköstä, hänellä on tiedossa Härkösen väliajat ja muut. Molemmat ottavat varmasti kaikkensa irti ja katsotaan tuleeko sekuntikamppailu ja jännä kilpailu vielä loppuun. Siinä kuitenkin suomalaista ja vauhtia ja matkassa on Harri Kirvesniemi tulossa maaliin. Alittaa varmasti. Hän alittaa varmasti Uväylin johtoajan. Hänellä on vielä reippaasti aikaa ja näin viimeinen 200 metriä alkaa hetken kuluttua, mutta siihen menee noin 20-25 sekuntia, joten loppuaika Kirvesniemelle tulee tuonne 42 minuutin paikkeille. Hän tulee noin 20 sekunnilla lyömään Uwe Aylin ja siirtyy kilpailussa tällä hetkellä johtoon. Harri on rutistanut hyvin, hän oli tuolla 9,4 kilometrin kohdalla. Äyliä 20 sekuntia edellä ja näin tuo ero säilyy maaliin saakka. 41.57.4 Harri Kirvesniemelle loppuaika ja kilpailussa johtoon. Tuomas Vastari Ruotsi on tehnyt toiseksi parhaan väliajan tuolla ensimmäisessä väliaikapisteessä 20.24. 20.24. Se tietää sitä, että hän on vain 5 sekuntia jäljessä Härkösestä. Ja siinähän parta Tuumas vetääkin. 5 sekuntia vain Härkösestä jäljessä. Muodostuuko kamppailu tänään kullasta Härkösen ja Tuomas Vastarin välillä? Ja nyt se on 27.53. Hän menee italialaisen suksi luistaa. Hän jopa ohittaa Van Zestan. Hän oli kolmantena 6,8 kilometrin kohdalla. Samaan aikaan Pro tulee maaliin, mutta 9,4 kilometrin kohdalla on siis järjestys tällä hetkellä. Härkönen, De Solt, Van Zesta, Kirvesniemi. Ja ero. Solt 23,8 sekuntia Härkösestä jäljessä. Van Zesta 32,1 sekuntia. Kirvesniemi 54,5. Ja nyt tulee Kari Härkönen sieltä maaliin. Hän on maali suoralla. Tulee voimakkaasti tästä joukosta, hänelle käy kello, ja hän menee luonnollisesti aivan ylivoimaiseen johtoon. Ykköseksi pinnittää 40-42-7. Siinä oli suomalainen, onko se kultaan tänään, se nähdään myöhemmin. Tuomas Vastari, The Salt, Van Zesta, he ovat hänen uhkaajiaan. Mahtavasti Kari on hiihtänyt minuutti 15 sekuntia Harri Kirvesniemeä nopeammin erittäin hieno. Jos tarkkoja ollaan, tuo ero on minuutti 14 sekuntia ja 70 osaa. Simjatov tällä hetkellä kolmantena maaliin tulleista 16 sekuntia Kirvesniemeäkin hitaampana. Mutta Vastari, häntä odotetaan nyt vielä tuonne 9,4 kilometrin väliaikapisteeseen. Härkönen, De Solt, Van Zesta, Kirvesniemi, Svan on siellä järjestys tällä hetkellä. Pystyykö sitä Vastari vielä sotkemaan? Atanas Simitsijev, Bulgaria, lähestyy maalia. Numerolla 48-46 on Englannin Michael Dixon. Jaa, sieltähän tulee kakkoseksi. 11 sekuntia vain on ero suurin piirtein. Kyllä on tiukka, kyllä on jännittävä taistelu Vastarin ja Härkösen välillä. Sitten siinä on hieman The Zoltin hengäytysaikaa 23,8 sekuntia on The Zolt tuossa vaiheessa jo jäljessä. Mutta
Härkönen on lisännyt etumatkansa tuolta tuon 6,8 kilometrin jälkeen, joten Wasper on jäänyt, ja tämähän on tietysti hyvä merkki. Loppuosuus on alavaa maata, siinä ei ole enää nousuja, ja näin ollen tulee kysymykseen suksien luisto nimenomaan. Toivottavasti Härkösellä luisti sukset hyvin, silloin me voimme onnitella kultamitalimiestä, mutta peli on kesken. Mäntsetäkin peli on pelattu siinä. Tulee sitten Kundesvaan 30 kilometrin maailmanmestari, mutta tänään ei ole hänen päivänsä. Hän häviää kirkkaasti Härkäselle. Kirvesniemi tällä hetkellä lopputuloksessa toisena, minuutti 14 sekuntia. Härköstä hitaampana hänet vaan hakkaa ja takana siellä tulee Vanzetta. Peli alkaa olla selvä näiden miesten osalta, mutta Wasperi kuitenkin on se mies vielä matkassa. Mutta Wasperi kiertää vielä tuolta tämän selostamon takaa. Hänellä on kohta minuutin verran aikaa. Tässä näette nämä katsomot, sieltä on kierrettävä. Hän ohitti juuri tuon talviuimalan, joten aika pitkä kiekka on jäljellä. Hän laskee. Me katsomme tässä, näemme jonkin verran tuota tilannetta. Nyt tulee hetken kuluttua. Nyt on jäljellä 40 sekuntia nyt. Ja siinä Aki Karvonen hänen perässään. Nyt täältä kierretään vielä. Ja kyllä aika vahvasti alkaa näyttää siltä, että Mari Härkönen ei on ehdi maailmanmestaruudesta kiinni. Ei ehdi millään. Wasperi tulee ja puristaa, mutta puristaako tarpeeksi? Enää 20 sekuntia jäljellä. Maailmanmestaruus on Suomessa. Wasperi ei ehdi missään tapauksessa enää tässä ajassa maaliin. Suomalaiset ottavat ensimmäisen maailmanmestaruuden näissä kisoissa. Wasperi tulee. Näin tulee Tuomas Wasperi, mutta Kari Härkönen on päivän sankari. 44 sekuntia hävisi Italian De Zolt Härköselle. Sen verran saa Wasperi hävitä, jotta hän saisi hopeamitalin. Hän tulee ottamaan hopeamitalin. Kultamitalin suhteen on aika mennyt Wasperilta umpeen. Kari Härkönen, Suomi, on 15 kilometrin hiihdon maailman mestari. Kari Härkönen, jolta pitkään on todellista läpimurtoa odotettu, on tänään tehnyt hienon hiihdon. Wasperi 40-56 tasan ja sillä hän menee toiselle tilalle, mutta me riemuitsemme siitä, että Kari Härkönen, 25-vuotias hiihtäjämme, on lupausten jälkeen nyt lunastanut häneen asetetut toiveet, hiihtänyt hienosti ja ottanut maailmanmestaruuden Suomeen. Ja Aki Karvonen menee 11 tilalle tässä vaiheessa, hänen loppuaikansa 42-26. Ja siinä on suomalainen maailmanmestari, Kari Tapio Härkönen. Härkönen siis jätti koko ajan Tuomas Wasperia, että tämä oli sikäli tämä kilpailu aika tuollainen nousujohteinen. Missään vaiheessa Härkösellä ei ollut vaikeuksia Wasperin osalla ja lopussa eroa siis 3.